Talvisota alkoi 30. marraskuuta 1939 Neuvostoliiton hyökkäyksellä ilman sodan julistusta. Puna-armeijan tykistö avasi tuleen aamulla Karjalan kannaksella ja tätä seurasivat ensin ilmavoimien hyökkäykset ja pian maavoimien eteneminen tykistötuleen jälkeen. Talvisota oli syttynyt ja heti talvisodan alussa muun muassa Helsinkiä pommitettiin. Suomalaiset tämä sodan alku yllätti, säikäytti siinä määrin, että esimerkiksi kun Helsingissä annettiin ilmahälytys, niin ihmiset eivät oikein uskoneet, että onko tämä nyt edes todellinen homma, että pitääkö sitä todellakin väestönsuojiin hakeutua. Neuvottelut Moskovan ja Helsingin välillä olivat käynnistyneet jo lokakuussa. Ja tuolloin Suomen delegaatio oli sitten lähtenyt neuvottelemaan Moskovaan. Mutta näistä ensimmäisistä neuvotteluista Suomen suuri yleisö ei tiennyt oikeastaan mitään muuta kuin, että niitä käytiin. Ja lokakuussa saatiin sitten aika toiveikkaitakin julkilausumia suomalaisilta neuvottelijoilta. Tilannettahan teki hermostuttavaksi se, että Neuvostoliitto oli syys-lokakuussa painostanut Baltian maita hyväksymään näille maille hyvin ikäviä ratkaisuja, ja jotka osoittautuivat sitten kohtalokkaksi maiden itsenäisyyden osalta seuraavana kesänä, ja tämä painostus Suomea kohtaan tietysti herätti suurta hermostusta. Mutta lokakuun neuvotteluista suomalaiset eivät tienneet yhtään mitään muuta kuin mitä neuvottelijat toivat julki, mutta marraskuun alussa sitten Neuvostoliitto pudotti diplomaattisen pommin suorastaan, kun Pravda ja Izvestia lehdissä julkaistiin kirjoitukset, jossa Neuvostoliitto käsitteli näitä vaatimuksiaan, ja tämä Pravda-lehdessä julkaistu Molotovin kirjoitus sitten oli hyvin suorasanaisesti kertoo siitä, että mitä Neuvostoliitto halusi oikein. Ja nämä vaatimukset tuntuivat hyvin raskailta. Marraskuussa sitten neuvottelut jatkuivat ja pianhan sitten tapahtui tämä Mainilan laukaukset, Neuvostoliiton lavastus, jolla sitten sotaa ryhdyttiin pohjustamaan. Mutta tästä huolimatta suuri yleisö joutui yllätetyksi, kun sota alkoi. Olennaista kuitenkin tässä on se, että itse asiassa suomalaiset eivät laajemmin tienneet siitä, että kun syksyllä neuvottelut käynnistyivät, Suomea ryhdyttiin painostamaan, niin itse asiassa tässä oli tapahtunut kaksi hyvin merkittävää asiaa. Ensinnäkin taustalla oli se, että Neuvostoliitto ja Suomi olivat neuvotelleet jo aikaisemmin tästä, mitenkä maiden välistä tilannetta voitaisiin edistää Moskovan kannalta suotuissaan suuntaan, ja toisaalta sitten kansainvälinen konteksti oli täysin muuttunut tämän Molotov-Ribbentrop-sopimuksen myötä. Mutta suurella yleisöllä siis ei ollut mitään käsitystä siitä, että jo kevät-kesällä 1938, siis verrattain kauan ennen toisen maailmansodan alkuakaan, niin oltiin käyty niin sanotut Jartsev-neuvottelut, ja näiden yhteydessä sitten Neuvostoliitto oli tuonut näitä niin sanottuja turvallisuushuolia esille. Ja myöskin sitä, että mikä olisi sitten suhtautuminen Suomella, jos sitten suursota alkaa. Ja suomalaiset olivat ne itänaapurille ilmoittaneet, että Suomen kautta hyökkäystä ei tule, mutta mitään virallista sopimusta mistään tällaisesta puolustautumista ei voitaisi tehdä. Ja toisaalta sitten Suomi ei ollut valmis sitten minkäänlaisiin rajatarkistuksiin. No seuraavan kerran sitten maaliskuussa 1939 edelleenkin reilusti ennen toista maailmansotaa kiristyvässä maailmantilanteessa Neuvostoliitto oli sitten toistamisen yhteydessä, ja tämä oli jo sitten sellainen, missä Neuvostoliitto esitti konkreettisesti kysymyksiä siitä, että mikä on tämä Suomenlahden saarien tilanne. He haluaisivat vuokrata niitä rajakorjauksia Karjalan kannaksella ja niin edelleen. Ja tässä tilanteessa itse asiassa monet Suomen poliittisesta johdosta olivat sitä mieltä, että Neuvostoliiton vaatimuksiin ainakin osittain voitaisiin suostua. Esimerkiksi Mannerheim oli sitä mieltä, että kompromissiin pitäisi pyrkiä, ja vaikkapa nämä Suomenlahden saaret, niin Mannerheim näki, että ne olivat olennainen osa tätä Leningradin kaupungin eli Pietarin puolustusta, ja sitä kautta Neuvostoliiton nämä niin sanotut turvallisuushuolet olivat erittäin olennaisia, mutta Suomen näkökulmasta sotatilanteessa ne olisivat rasite, koska Suomella ei olisi edellytyksiä pitää niitä saaria
sotilaallisesti hallussa, jos syttyisi tällainen suurvaltakonflikti. Joten Mannerheim oli sitä mieltä, että esimerkiksi näiden Suomenlahden saarten osalta voitaisiin tehdä tällainen myönnytys Neuvostoliitolle esimerkiksi vuokraamalla ne saaret. Toisaalta Mannerheim myös ymmärsi, mutta ei ollut aivan valmis sitten niihin Neuvostoliiton vaatimuksiin, tämä Karjalan kannaksen tilanne. Eli rajahan kulki sellaisella etäisyydellä Leningradista, että periaatteessa melkeinpä olisi tykistön kantaman sisällä tämä Neuvostoliiton toiseksi suurin kaupunki ollut. Mutta maaliskuussa tosiaan Neuvostoliitto jo hyvin konkreettisesti esitti näitä näkemyksiä ja myöskin sitten tämä, että mikä on Suomen tilanne sitten mahdollisessa suurvaltasodassa, joka tuossa nyt näyttäytyi sille, että Neuvostoliitosta katsoen sota Saksan kanssa oli nyt tulossa ja se tärkeä sivuista Suomen alueella jotenkin pitäisi ratkaista. No sitten tulee kesä 39, elokuussa sitten valtavan kohuun herättää tämä niin sanottu Molotov-Ribbentrop-sopimus, jossa Neuvostoliitto ja Natsi-Saksa tekevät hyökkäämättömyyssopimuksen ja salaisessa lisäpöytäkirjassa sitten nämä välijäävät alueet jaetaan etupiireihin. Tämä lisäpöytäkirja ei tietenkään ollut suuren yleisön tiedossa, mutta kyllä tämän sopimuksen vaikutukset ymmärrettiin välijäävissä maissa, nimittäin monen maan suunnitelmissa se olennainen juttu oli se, että okei, Saksa on uhka, Neuvostoliitto on uhka, mutta siinä välissä on mahdollista tasapainoilla, ja tähän tasapainoiluun liittyy esimerkiksi osaltansa se, että Puolallehan Neuvostoliitto ennen tätä Molotov-Ribbentrop-sopimusta oli jo tehnyt sellaisen tarjouksen, että olisi valmis lähettämään 1 miljoona sotilasta Puolaan turvaamaan sitten tätä Puolaa Saksaa vastaan. Puola ei tähän suostunut, koska ajatus ja havainto oli se, että jos ne venäläiset sinne maahan päästetään rauhanomaisesti, niin miten ne sieltä maasta pois saadaan. Jälkiviisana tietysti voi aina arvioida, että Baltian maathan suostuivat sitten tällaiseen, että ne hyväksyivät sen, että Neuvostoliitto tosiasiallisesti teki niistä tämmöisen sotilaallisen puskurin kohti länttä, perusti tukikohtia, toi joukkoja ja muuta, ja kuinka kävikään 40 sitten näissä kansanäänestyksillä nämä sitten liitettiin Neuvostoliittoon. Kyllä puolalaiset tiesi sen, mikä venäläisten pelin henki oikein oli. Mutta että niin tämä tasapainoilu sitten idän ja lännen välissä näyttäytyi sille, että se muuttuu mahdottomaksi, kun nämä kaksi totalitaristista diktatuuria löytävät toisensa. Ja niinhän sitten siinä kävi, että alkaa sitten painostus, joka kohdistuu Neuvostoliiton toimesta Baltian maihin, jotka joutuvat sitten hyväksymään puna-armeijan päästämisen maahan. Puola jaetaan saksalaisten ja venäläisten kesken, kun syyskuussa tapahtuu tämä hyökkäys. Mutta tosiaan, kun Suomea sitten vaaditaan neuvotteluihin näistä lokakuussa 1939, niin siinä tosiaan taustalla on tämmöinen tilanne, jossa osaltaan yleinen mielipide ja ihmiset ovat nähneet sen, mitä tapahtuu, mutta kulississa tosiaan on sitten ollut pulputusta paljon, eikä suuri yleisö tiennyt mitään siitä, että Neuvostoliitto oli jo kauan ennen sotaa esittänyt Suomelle näitä vaatimuksia. Mutta tosiaan Neuvostoliitto sitten lyö pökköä pesään, Mainilan laukausten lavastus ja neuvotteluiden katkeaminen, marraskuun lopussa hyökkäys. Vilkaistaanpa seuraavaksi sitä, että millaisia tavoitteita Neuvostoliitto oli oikein sotatoimilleen asettanut. Kun Neuvostoliiton hyökkäys käynnistyi, niin kyseessä ei tosiaan ollut mikään ad hoc-operaatio, vaan Suomea vastaan tehtäviä siirtoja oltiin jo itse asiassa mietitty ja suunniteltu pitkään. Jokaisen järkevästi toimivan maan sotilaallinen varautuminen perustuu siihen, että siellä mietitään erilaisia skenaarioita, mitä kaikkea voi tapahtua. Ja käytännössä, jotta voidaan rakentaa sellaista valmiutta toimia myöskin yllättävimmissä tilanteissa, täytyy varautua erilaisiin skenaarioihin, harjoitella niitä ja niin edelleen. Tämähän ei tarkoita sinänsä vielä suoraan siitä mitään, että kuinka todennäköisenä tällaista pidetään, tai että aikoisiko maa nyt todenteella tällä tavalla toimia. Ja tämä on huomioarvoisa sitten myöskin tämän Neuvostoliiton suunnittelun ja varautumisen osalta. Nimittäin siellä alettiin valmistautumaan siihen, kun Venäjästä Neuvostoliitto tulee, siihen, että miten tämän Itämeren piirissä oikein toimitaan ja mikä on esimerkiksi Suomen asema. Ja laadittiin erilaisia skenaarioita ja oli myöskin tällaisia sotapelejä 30-luvulla, missä käytiin erilaisia vaihtoehtoja siitä, että mitenkä hommat voitaisiin oikein hoitaa. Tultaessa
30-luvulle niin Neuvostoliiton näkökulmasta oikeastaan 3 maata pidettiin sellaisena niin kuin selkeänä sotilaallisena uhkana siinä mielessä, että nämä voisivat hyökätä. Ja tällaisia maita niinä pidettiin Japania, Puolaa ja Saksaa. Ja itse asiassa ennen kuin natsivaltakunta nyt ajoi Saksan sinne suuntaan, minne se ajoi, niin pelättiin tätä Saksan ja Puolan jopa yhteistä hyökkäystä. Ja Japani oli idässä tällainen nouseva uhka. Sen lisäksi pidettiin mahdollisena sitä, että myöskin vaikkapa Italian kanssa sitten sukset menevät ristiin. Italiassa oli tämä fasistihallinto, joka oli ideologisesti sitten Neuvostoliiton vihollinen. Mutta nämä olivat ne 3, joiden osalta niin kuin neuvostoliittolaisissa suunnitelmissa ja uhkaskenaariossa niin kuin varauduttiin sitten, nämä saattavat hyökätä. Saksa, Puola sekä idässä sitten Japani. Toisaalta sitten ymmärrettiin se, tai näin uskottiin, että mikäli Neuvostoliitto ei kykene puolustautumaan sotatilanteessa, alkaa kärsiä tappioita, ei pysty esimerkiksi turvaamaan Itämerellä merenkulkua, niin tällaisessa tilanteessa sitten saattaa olla, että alkaa sitten korppikotkia kaarella siinä ympärillä ja tilaisuus tekee varkaan. Nähtiin tämmöisiä potentiaalisesti vaarallisia maita, jotka voivat tällaisessa tilanteessa, jos Neuvostoliitto syystä tai toisesta heikkenee, kärsii tappioita, sitoo voimansa muualle, niin tämmöisiä maita, jotka voivat siihen iskeä. Tällaisina nähtiin Viro, Latvia, Romania, Bulgaria ja Suomi ja Turkki. Näistä kaikkien osalta Neuvostoliitolla oli näkemyksiä siitä, että miksi tällaista mahdollisuutta sitten niin jopa hyökkäyksellisiin sotilastoimiin voisi olla olemassa. No, nämä Neuvostoliiton suunnitelmat sitten Suomen osalta olivat hyvin yleisluontoisia skenaarioita, mutta konkreettisten hyökkäyssuunnitelmien laadinta sitten käynnistyi 1930-luvulle tultaessa, ja se oli tosiaan osa tällaista muuta toimintaa. Puna-armeijahan uudistettiin hyvin voimakkaasti 20-luvun lopulta alkaen 30-luvulle tultaessa, ja tähän sitten liittyy myöskin se, ja Neuvostoliiton sotilassuunnittelussa myöskin oli alusta alkaen voimakkaasti mukana se, että se uhkatilanteessa se taistelu viedään sitten niiltä omilta tärkeiltä alueilta mahdollisimman kauas. No, näitä sitten erilaisia suunnitelmia tehtiin ja näitä laatioitakin oli monia. Ja yksi näistä oli tällainen marsalkka Tuhatsevski, joka oli tämä hyvin kuuluisa neuvostoliittolainen sotateoreetikko, joka muun muassa oli tätä Neuvostoliiton mekanisoitua sodankäyntiä ollut kehittämässä. Tuhatsevskin näkymissä tai maalailemassa skenaariossa hän näki, että jos Euroopassa syttyy tämmöinen Keski-Eurooppaa koskeva suursota, niin Neuvostoliiton pitäisi ensimmäisessä vaiheessa miehittää Viro, Latvia ja Liettua. Käytännössä kyse oli tämän asemien parantamisesta Itämerellä ja sitten tämmöisen puolustukselle syvyyden hankkimisesta. Sen jälkeen pitäisi sitten keskittyä Puolan suuntaan ja valmistautua sotimiseen sitten sillä suunnalla. Mutta Tuhatsevski, niin kuin koko joukko muita näitä neuvostoliittolaisia sotilasjohtajia, joiden osalta esimerkiksi tunnemme muistelmia ja minkälaisia virallisia suunnitelmia sitten laadittiin, niin Suomi nähtiin näissä kuvioissa itse asiassa tuossa vaiheessa vielä erillisenä Keski-Euroopan tapahtumiin nähden. Tämä Tuhatsevskin muistio, minkä hän kirjoitti, niin se on vuodelta 1937, ja tosiaan tilannehan jo siinä vaiheessa oli se, että Natsi-Saksa oli vahvistunut ja vahvistumassa voimakkaasti, mutta Suomi nähtiin edelleenkin sellaisena ikään kuin erillisenä kysymyksenä. Myöskin näissä arvioissa 30-luvun puolenvälin jälkeen nähtiin se, että Suomella ei ole minkäänlaatuista kapasiteettia todella uhata Neuvostoliittoa ihan yksinkertaisesti sen takia, että pelkästään Leningradin kaupungissa oli kutakuinkin saman verran asukkaita kuin mitä oli koko Suomen alueella, että yksinkertaisesti Suomelta puuttuu tällainen kyky projisoida voimaa
sillä tavalla, että se voisi uhata sitä. Mutta kun tämä kansainvälisen politiikan tilanne sitten 30-luvun loppua kohden alkoi kiristymään, niin alettiin nähdä sitten se, että Suomi saattaisi olla tällainen kauttakulkureitti, jonka kautta voitaisiin hyökätä riippumatta siitä, että vastustaako Suomi sitä vai hyväksyykö sen vai peräti liittyy siihen, mutta Suomi voisi olla tällainen kauttakulkureitti. Ja kesäkuussa 1939 sitten, kun itänaapurin diktaattori Josif Stalin sitten kuvaili tälle yleisesikunnalle ja lähipiirille tilannetta, mikä oli kehittymässä, niin Stalin itse totesi, että kesäkuu 1939, että Saksa on valmis hyökkäämään naapureiden kimppuun ja mukaan lukien Puola ja Neuvostoliitto mistä tahansa niin suunnasta. Ja Suomi voisi olla tällainen helppo sillanpääasema Neuvostoliiton vastaisille toimille. Ja sitten mahdollisesti tosiaan joko yhteistyössä Saksan kanssa tai sitten tällaisena kauttakulkumaana. Ja kesä 1939 siis on sellainen, missä tavalla Neuvostoliitto niin kuin ylintä johtoa myöten niin kuin alkaa tämän tilanteen nähdä, että tämä ei ole enää vaan niin kuin skenaario, vaan tämä on sellainen, mikä todenteolla voi olla uhka. Tällaisia ajatuksia tietysti oli paljon aikaisemminkin esitetty, ja pitää muistaa se, että ihan jo ensimmäisen maailmansodan aikaan, kun Suomen alueelle siirrettiin keisarillisen armeijan joukkoja, niin yksi syyhän oli tämä Pietarin kaupungin selustan turvaaminen. Mutta siis lähtökohta oli se, että suunnitelmia oli aika pitkään laadittu, mutta ne olivat ennen kaikkea tällaista niin kuin varautumista erilaisiin skenaarioihin. Ja vaikka Suomelta oltiin 38 ja 39 alkuvuonna sitten tiedusteltu kantaa tällaiseen kauttakulkuhyökkäykseen, niin sen riskiä ei vielä tuossa vaiheessa pidetty kovinkaan korkeana. Mutta sitten kun Eurooppa alkaa valumaan kohti sotaa, niin tässä tilanteessa sitten Suomi aletaan nähdä yhä vahvemmin nimenomaan tällaisena tärkeän kaupungin sivustassa olevana alueena, jonka kautta sitten se uhka voisi tulla. Mutta kun Neuvostoliitto tosiaan sotasuunnitelmissa varautui siihen, että suursota jos alkaa, niin Baltian maat pitää sitä nappasta kainaloon, niin näissä suunnitelmissa tosiaan myöskin Suomen suunnalla varauduttiin sitten sotatoimia. Tässä on suomalaisilla paikan nimillä varustettu siis myöhemmin lisättynä neuvostoliittolainen kartta 30-luvulta näistä suunnitelmista, millä tavalla se suurin piirtein menisi. Näissä vielä aika ympäripyöreissä suunnitelmissa, jotka siis eivät tarkoita sitä, että Neuvostoliitto valmisteli hyökkäystä, vaan nimenomaan se skenaario, että Itämeren alue, niin tilanne menee siihen, että Neuvostoliitto katsoo tämän sotilaallisen puskurin rakentamisen välttämättömäksi, niin näissä suunnitelmissa sitten se ajatus oli, että päähyökkäys tulisi Karilankannaksen kautta, sieltä sitten Viipuriin, sieltä Hämeenlinnaan ja Helsinkiin, toinen hyökkäys sitten Laatokan pohjoispuolelta, sinne Sortavala, Mikkeli ja sieltä sitten kohti Lounais-Suomen asutuskeskuksia ja sitten pienemmät hyökkäykset sinne Pieksämäen Oulun suunnalle. Ja tämä oli osa tällaista yleistä sotasuunnitelmaa, jonka Neuvostoliitto oli hyväksynyt 24. maaliskuuta 1938. Samoin sitten myöskin oli tarkoitus operoida kauempana pohjoisessa. Mutta tässä tilanteessa siis itse asiassa se Neuvostoliiton niin päähuomio oli kuitenkin siellä Baltian suunnalla. Kesäkuussa 1939 tosiaan kansainvälinen tilanne oli heikentynyt nopeasti ja Josef Stalin näki, että Saksa oli valmistautumassa hyökkäykseen naapureita vastaan. Ja tällaisessa tilanteessa sitten Neuvostoliiton yleisesikunta lähti laatimaan suunnitelmia, millä tavalla voitaisiin sitten tämä Suomen osuus Suomi tässä kokonaisuudessa hoitaa. Ja tämän suunnitelman laatiminen annettiin tehtäväksi yleisesikuntapäällikkö Boris Sabosnikoville, joka oli aikaisemmin ollut Leningradin sotilaspiirin komentaja. Ja hän näki sitten sen, että hänelle annettiin sitten tehtäväksi laatia tällainen konkreettinen suunnitelma, että miten tämä homma nyt tarkalleen
ottaen oikein menee. Ja Shapošnikov, hänen näkemyksensä mukaan oli se, että Suomea vastaan, jos hyökätään, niin pitää valmistautua tällaiseen ei nopeaan voittoon, vaan taisteluun, joka kestää kuukausia. Hän näki, että nämä olosuhteet, joissa Puna-armeija joutuisi toimimaan sitten sodassa Suomea vastaan, olivat kaukana sellaista niin kuin ihanteellisista, ja näki, että Suomea vastaan pitäisi pystyä asettamaan tällainen ylivoimainen iskukyky, joka mahdollistaisi ratkaisevan ja nopean voiton, jonka myötä sitten ei olisi riskiä konfliktista muiden maiden kanssa, eikä sitten sitä riskiä, että jos sota alkaa niin pitkittymään, niin sitten siihen alkaisi tulla muita mukaan. Shapošnikov nimittäin näki sen, että jos sota pitkittyy, niin Suomi tulee saamaan apua muualta, ja jos sota pitkittyy liian kauan, käy niin, että Neuvostoliitto joutuu sitten konfliktiin muiden kanssa. Ja hän laati tällaisen hyökkäyssuunnitelman, jossa sitten varautuma oli tällaiseen massiiviseen voimankäyttöön, jolla pyrittiin sitten Suomen murskaamiseen, mutta myöskin lähtökohdaksi otettiin se, että siitä ei tulisi mitään sellaista nopeaa operaatiota, mikä oli nähty sitten Puolan tapauksessa. Ja Kliment Voroshilov, Neuvostoliiton puolustusministeri, hyväksyi tämän suunnitelman, ja sen jälkeen tämä suunnitelma lähetettiinkin tai vietiin esiteltäväksi sitten tähän Neuvostoliiton sotaneuvostoon, jossa reaktio oli kuitenkin hiukan erilainen kuin mitä Shapošnikov ja Voroshilov olivat odottaneet. Kun tämä suunnitelma esitettiin Neuvostoliiton ylimmälle johdolle, niin reaktio oli sellainen, että Josef Stalin nauroi Shapošnikoville ja sanoi hänelle, että sinä pyydät valtaista voimaa ja resursseja Suomen kaltaisen maan voittamiseen. Sellaista voimaa ei tarvita. Ja kun Stalin nauroi tälle Shapošnikovin skenaariolle siitä, että taistelu olisi kaikkea muuta kuin helppo, niin siihen tietysti yhtyivät sitten muutkin nämä Neuvostoliiton johtoportaan tyypit. Ja tämä Shapošnikovin lähtökohdat tälle operaatiolle ja vaatimukset niin kuin naurettiin pöydän alle. Ja tämä näkemys oli ylipäätään laajalti jaettu sitten Neuvostoliiton sotilaallisessa ja poliittisessa johdossa, että Suomi oli tällainen pieni ja heikko maa, eikä se ryhtyisi mihinkään vakavaan vastarintaan, ja että kyseessä oli sellainen operaatio, johon Puna-armeijan nyt ei tarvitsisi sillä tavalla niin kuin ryhtyä panostamaan, koska Suomen armeija oli sen lisäksi, että se oli verrattain pieni ja Neuvostoliittoon nähden siis mitättömän pieni, niin kalusto oli, aseistus oli vanhaa, Suomelta puuttui paljon sellaista aseistusta, mitä voisi pitää niin kuin modernille sodankäynnille välttämättömänä, niin kuin ajantasainen panssariase, ilmavoimien vain pieni murto-osa oli jollakin tavalla valmista ja niin edelleen. Ja ajateltiin se, että jos Puna-armeija hyökkäyksen lähtee, niin se Suomen armeija romahtaa karkuruuksiin taistelussa käytäviin tappioihin, ja sitten Suomen työväenluokka ja köyhät maalla asuvat olisivat sitten niin merkittävä voima siellä, että Suomen hallituksen olisi etsittävä jonkinmoinen tie sitten pois tällaista väistämättä tappiollisesta sodasta. Ja Shapošnikov tosiaan sitten, hänen suunnitelmansa sitten naurettiin ja pöydän alle, ja tämän jälkeen sitten vaihdettiin miestä, jonka tehtävä oli sitten laatia se suunnitelma uusiksi. Kirill Meretskov niminen kaveri, joka oli tuossa vaiheessa Leningradin sotilaspiirin komentaja, jossa tehtävässä siis Shapošnikov oli aikaisemmin ollut, ja hänelle annettiin aikaa heinäkuun loppuun saakka, eli seuraavan kuun loppuun saakka, että hänen täytyy tehdä sitten tämmöinen perussuunnitelma Suomea vastaan käytävästä sodasta, ja minkä hän sitten, kun olisi tehnyt tämän suunnitelman, hän tehtävänsä oli esitellä se Stalinille ja Voroshiloville. Ja tämähän tietysti sitten, jos katsotaan, niin mitä tämä tarkoitti sitten Shapošnikoville, niin hän lähti sitten tämän jälkeen virallisesti terveyssyistä Sotsiin lomareissulle,
ja ei ollut siis tehtävissä siinä vaiheessa, kun Puna-armeija aloitti sotatoimet Suomea vastaan. Hän palasi kylläkin sieltä sitten joulukuussa takaisin palvelukseen ja sen myötä sitten palveli sodan loppusuoralle saakka, mutta joutui sitten eroamaan ja virallisesti taas sitten tässäkin oli syynä terveydelliset syyt. Kirill Meretskov oli neuvostoliittolainen sotilaskomentaja, jolla oli taistelukokemusta myöskin Espanjan sisällissodasta. Ja hän edusti tätä Stalinin ajan Neuvostoliiton sodanjohtoa, jonka osalta keskiössä oli se nimenomaan henkilökohtaiset suhteet valtakunnan diktaattoriin ja sitten tämmöinen poliittinen luotettavuus. Meretskov tosiaan sai kesäkuussa tehtäväksi laatia tämän hyökkäyssuunnitelman Suomea vastaan ja aikarajaksi annettiin sitten heinäkuun loppu. Ja hän myöskin korosti sitä, että tämä Suomen olosuhteet olivat verrattain vaikeita, oli paljon jokia, järviä, soita, metsiä, tieverkosto heikko ja tämä tarkoitti sitä, että olisi vaikea käyttää suuria määriä joukkoja Suomea vastaan. Ja vaikka nyt toinen mies kertoi Stalinille ja Voroshilov tässä vaiheessa oli nyt sitten Stalinin puolella, vähän yllättäen, niin he eivät hyväksyneet tällaisia ämpyilyjä. He sanoivat, että operaatio täytyy suunnitella sen mukaan, että se on nopea isku, se ei saa kestää kuin korkeintaan 3 viikkoa, mutta kun heille nyt tällä taas oltiin kertomassa tällaisia, niin Meretskoville luvattiin, että hän saisi tuoda alueelle joukkoja ja määrätä joukkoja myöskin Leningradin sotilaspiirin ulkopuolelta Suomea vastaan käytävään sotaan. Suomalaiset kutsuttiin tosiaan lokakuun alussa neuvotteluihin Moskovaan konkreettisista poliittisista kysymyksistä. Ja vaikka Neuvostoliitto varmasti olisikin tyytynyt siihen, että jos olisi saanut haluamansa sotilaallisen voiman käyttöä, niin sotilaallisen voiman käyttöön alettiin varautumaan välittömästi. Siis itse asiassa sotilaallinen valmistautuminen lähti pyörät pyörimään todenteolla sen neuvottelukutsun ja ensimmäisen neuvottelun välissä, kun ensimmäinen tämmöinen taistelukäsky käytännössä annettiin 8. lokakuuta 1939. Siinä 7., 8., 9. ja 14. armeija määrättiin asettumaan taisteluryhmitykseen lokakuun 10. päivään mennessä. Ja tätä voidaan pitää niin kuin jälkiviisasti katsottuna. Tästä alkaa nyt sitten tämä sotilaallinen varautuminen siihen, että sotatoimet todenteolla alkavat. Ja tämän myötä sitten jo uusia joukkoja ryhdytään siirtämään Leningradin sotilaspiiriin ja sieltä sitten Suomen rajalle ja sitten myöskin ryhmitetään sitten muualle. Ja tässä oli kyseessä todella massiivisesta joukkojen keskittämisestä. Mukana tuli paljon tykistöä, raskasta tykistöä, panssarijoukkoja ja niin edelleen. Ja tämä sitten taustoitti, tai tämä tapahtui sitten tämän neuvotteluiden käynnissä ollessa, eli Neuvostoliitto siinä sitten rakensi tätä sotilaallista valmiutta. Ja lokakuun lopulla, 29. päivä tarkalleen ottaen lokakuussa, niin näistä tykistöjoukoista vastannut komentaja Nikolai Voronov, niin tykistöpäällikkö, hän kysyi sitten näiden valmisteluiden osalta, että kuinka paljon tykistön ampumatarvikkeita tarvitaan tulevissa operaatioissa ja kuinka kauan on tarkoitus sitten, että tämä sota jatkuu, jos sitä ryhdytään sitten käymään. Ja vastaus, jonka tykistöpäällikkö Voronov sai, oli, että 10-12 päivään. Ja Voronov kokeneena sotilaana hämmentyi tästä, että eihän tämä näin todennäköisesti tule menemään, että jos hyvin menee, niin Suomen tilanne saa ratkaistua 3 kuukaudessa. No, pulinat pois. Hänet määrättiin valmistautumaan siihen, että hän laskee tykistön tarvitsemat ampumatarvikkeet ja muut tarvikkeet joukoille, että taistelupäiviä tulee olemaan 12. Ja 29. päivä lokakuuta mennessä sitten oli myöskin
saatu sitten tämä tarkemmat suunnitelmat aika lailla sille tolalle, että puna-armeijasta tiedettiin, mitä oikein aiottiin tekemään. Sodan alkaessa Meretskov tosiaan oli sitten Leningradin sotilaspiirin päällikkö ja toisin sanoen näiden Suomen hyökänneiden armeijoiden komentaja. Meretskov menetti sitten asemansa ja päällikkyyden 9. päivä joulukuuta. Mutta mitäs tämä Meretskovin suunnitelma oikein oli, niin se perustuu siihen, että suuria määriä joukkoja sitten Suomea vastaan keskitettäisiin. 400 000 miestä varsinaisissa taistelujoukoissa oli sitten se määrä ja suuria määriä sitten raskasta kalustoa. Ja tämä ylin johto, mikä antoi sitten komennot näille Neuvostoliiton joukoille, jota kutsuttiin Stavkaksi perinteiden mukaan, niin siinä oli tämä puolustusministeriä vastaava Voroshilov ja sitten Stalin, Kuznetsov ja Saposnikov, joka vaikka oli joutunutkin vähän vastatuuleen, niin oli kuitenkin Stalinin luottomies, niin hän sitten kuitenkin pysyi siinä sodanjohdon ydinjoukossa, vaikka hänen pessimismilleen oltiin sitten naurettu. Ja homman nimi oli sellainen, että tämä 7. armeija, se olisi se tärkein iskuvoima, se ja tukevat joukot, jotka iskisivät sitten Karjalan kannakselta kohti sitten Suomen sydänalueita. Ja tämä suunnitelma, kun sitä nyt oltiin useampaan kertaan hoputettu, että pitää saada suunnitelma, joka johtaa nopeaan voittoon, niin siinä asetettiin lähtökohdaksi sitten Viipuriin, mennään 4 päivässä, ja 12 päivään mennessä oltaisiin Helsingissä. Ja myöskin vastaavasti sitten pohjoisempana pystyttäisiin Suomen puolustuslinjat Laatokan pohjoispuolella ohittamaan. Ja 9. armeija, joka koostui 5 kivääridivisioonasta, sen tehtävä oli sitten iskeä Suomi poikki Suomussalmen kautta, valloittaa sitten Suomen keskisiä alueita, edetä Kajaaniin ja Ouluun ja sitä kautta sitten katkaista sitten mahdollinen suomalaisten joukkojen vetäytymistie kohti pohjoista. Tämä oli siellä taustalla, että kun venäläiset olivat edellisen kerran lähteneet valloitussotaan Suomessa, niin silloinhan Ruotsin armeija vetäytyi taistellen, siis 1800-luvun alussa, kohti pohjoista. Ja tämä nyt haluttiin, että tällaista ei tapahdu. Neuvostoliiton suunnitelmissa myöskin arvioitiin, että Ruotsi saattaisi tuoda Suomen alueelle useiden divisionien verran joukkoja, ja näin varsinkin voisi käydä tilanteessa, jossa jos suomalaiset alkavat vetäytymään kohti pohjoista, niin tällainenhan on semmoinen hyvä paikka sitten Ruotsista tehdä vastahyökkäys, niin tämä Kainuuseen kohdistuva hyökkäys Suomussalmi, Kajaani, Oulu, Suomineito poikki, niin tällä haluttiin sitten katkaista se maayhteys Ruotsiin, sitä kautta saada tilanne, että ruotsalaiset miettisivät toisen kerran, jos harkitsevat joukkojen lähettämistä, ja toisaalta sitten Puna-armeija olisi jo nopeasti suomalaisten selustassa, kun sitten sieltä etelästä olevat joukot perääntyisivät. Haluttiin nopea ratkaisu, ja tämä sitten hyökkäyssuunnitelma hyväksyttiin 15. päivä marraskuuta, eli hetki sen jälkeen, kun nämä Neuvostoliiton ja Suomen käymien neuvotteluiden 3. kierros oli päättynyt. Tavoitteena oli se, että ensimmäisessä taistelussa saataisiin nopeat voitot, sotatoimia käytäisiin moniaselajien operaationa laivaston, ilmavoimien ja maavoimien yhteistoiminnassa ja saataisiin lyötyä kerralla tällainen murskaava isku suomalaisia vastaan ja sitten se puolustuksen korttitalo romahtaisi. Kun hyökkäyssuunnitelma oltiin 15. marraskuuta hyväksytty, niin 17. marraskuuta sitten muodostettiin tällainen Karjalan kansallinen kivääridivisioona, johon koottiin Suomen sukuisista kansoista sotilaita sekä lisäksi sitten näitä sisällissodan jälkeen itään paenneita ja heidän jälkeläisiään. Tästä Karjalan kansallisesta kivääridivisioonasta tai karjalaisesta kansallisesta kivääridivisioonasta. Tästä piti tulla sellainen kuin sotilaallinen poliisivoima, joka sitten rauhoittaisi tilanteen Suomessa ja olisi tämän neuvostomiehityksen sellainen kasvot. Ja virallisesti sitten Suomen
tunnustetun hallituksen asevoimat. Nimittäin Neuvostoliittohan muodosti tämän niin sanotun Terion hallituksen, eli Kuusisen hallituksen, joka virallisesti tunnettiin nimellä Suomen kansanhallituksen, joka oli tällainen neuvostomyönteinen nukkehallitus, joka muodostettiin Neuvostoliitossa, jonka Neuvostoliitto tunnusti ja jota Neuvostoliitto sitten ikään kuin kohteli Suomen laillisena edustajana. Ja tämä Kuusisen hallitus julkistettiin samana päivänä, kun hyökkäys Suomea vastaan alkoi 30. marraskuuta. Ja Moskovassa radiossa kerrottiin, että tuntematon radioasema jossain Suomessa oli ilmoittanut SKP:n asettaneen kansanvaltaisen hallituksen. Ja sitten tässä Terijoen kaupungissa, joka oli Neuvostoliitossa, niin siellä sitten ilmoitettiin siitä, että nyt on solmittu diplomaattisuhteet tämän Suomen kansanhallituksen ja Neuvostoliiton kanssa. Ja tässä nyt näkyy kuva siitä, missä tämä Neuvostoliitto sitten solmii tämä Otto Wille Kuusisen Terijoen hallituksen kanssa sitten sopimuksen siitä, että nämä tunnustetaan ja kyseessä on sitten Moskovasta katsoen laillinen Suomen hallitusvalta. Ja tämä Terijoen hallitus perustettiin sen takia, että neuvostopropagandan näkökulmasta niin Neuvostoliittohan ei ollut tietenkään sodassa Suomen kanssa, eikä Neuvostoliiton ja Suomen välillä ollut sotatilaa. Tähän venäläiset ilkisivät sitten vedota ihan Kansainliittoon myöten. Kun tämä hyökkäys sitten otettiin keskusteluaiheeksi Kansainliitossa, niin Neuvostoliittohan ei ollut miksikään, se ei osallistunut edes näihin, koska sen näkökulmasta ei tämä asia kuulu Kansainliitolle, ei ole sotaa Suomen ja Neuvostoliiton välillä, eikä Suomen kansaa niin kuin uhata sodalla. No, tämä sitten loppujen lopuksi johti siihen, että Neuvostoliittohan potkaistiin Kansainliitosta pihalle. Mutta tosiaan tämä Terijoen hallitus, tai Kuusisen hallitus, miksi sitä halutaankaan sanoa, niin tämä oli sitten osa tätä Neuvostoliiton suunnitelmaa, että tehdään tämmöinen nukkehallitus, josta tulee sitten tämän Suomen kansanhallituksen, tai Suomen kansanhallituksesta tulee sitten tämän Neuvostoliiton miehittämän Suomen laillinen hallitusvalta, jonka kanssa asiat sitten voidaan järjestellä Neuvostoliitolle myönteisellä tavalla. No, kuinka sitten kävikään? Neuvostoliitto aloitti ilman sodan julistusta talvisodan 30. marraskuuta ja tavoitteena oli se, että olennaisilta osin sota olisi voitettu muutamassa viikossa ja jäljellä olisi vain sitten viimeisiä puhdistusoperaatioita. Karjalan kannaksen kautta määrä oli iskeä Etelä-Suomeen ja valloittaa Helsinki. Täällä Kainuussa puolestaan valloittaa Kuhmo, Suomussalmi, Kajaani, edeten sitten kohti Oulua, katkaisten näin Suomi-neito kahtia. Pääkaupunkiseudun hyökkäyksen tavoite nyt oli aivan selkeä, mutta se miksi Neuvostoliitto halusi Suomi-neidon kahtia pistää, niin oli Venäjän edellisen hyökkäyksen kokemukset. Silloinhan 1809 päättyneen sodan aikana Ruotsin armeija vetäytyi kohti pohjoista taistellen ja oikeastaan joka paikassa sitten venäläiset joutuivat taistelemaan. Nyt tarkoitus oli se, että ei syntyisi tällaista tilannetta, että Suomen armeija voisi taistellen vetäytyä Ruotsiin. No, ei käynyt niin, että olisi sitten Stalinin syntymäpäiviä juhlittu Helsingissä ja Oulussa, vaan sota pitkittyi ja kyse ei ollut vain siitä, että suomalaiset olisivat onnistuneet pysäyttämään hetkeksi hyökkäyksen, vaan jo joulukuun aikana hyökkäys saatiin pääosin pysäytettyä ja suomalaisten vastahyökkäykset käynnistyivät. Tolvajärvellä nähtiin ensimmäinen suomalainen laajemman hyökkäysoperaation voitto. Suomussalmi valloitettiin takaisin joulukuussa ja kun pohjoisessa sitten Raattentien taisteluissa tammikuussa 1940 Neuvostoliiton yritys käynnistää hyökkäys uudelleen epäonnistui, niin tilanne oli sellainen, että Suomi ei vain ollut selvinnyt tästä ensimmäisestä iskusta, vaan ei ollut joutunut laajaltikaan perääntymään ja monin paikoin vihollinen oltiin pystytty lyömään takaisin lähelle vanhaa valtakuntien välistä rajaa. Neuvostoliiton hyökkäys hyytyi. Tammi-helmikuun taitteessa sitten oli vedetty henkeä siinä määrin, että Puna-armeija käynnisti uuden rynnäkön
kännistyksen, mutta näin oli Suomi tehnyt tyhjäksi Neuvostoliiton hyökkäyksen alkuvaiheen keskeiset tavoitteet.